Tödi, onko hiiputipulla joulupäivä? Aha. Mitä? Ai, meinaatko saada lahjoja? Me katso äitin. Erttu täältä. Niin. Kato, olisiko tää sulla? Onko? En. Katso äitin, on sulle paketti. Onko se sun? Onko se noin hieno? Eikö jännä juttu? Tapas se paketti, ota irti vaan revi. Niin revi vahinko. Äiti vähän auttaa. Mitä siellä on? Voi että. Ei ainakaan lonkkavika, kun vetää sammakko. Mitä siellä on? Kauhee tuhinahan pöhinä. Hieno tiipuhiipu. Voi, hieno. Niin, vielä kun saat vähän auki siihen. Voi tiitu. Pake, mä tässä saan sitten. Onks sulla hyvää siellä? Mitä se äiti riehtii? Äiti ottaa sun pois murra vähän. Varo vähän. Emma täällä. Katoppa tuolla. Sieltäkö sä löydät se hirvee anktipää? Niin ei sitä ois tarvinnut, kun se repii. Ei ois tarvinnut. Ei. Voi raasu. Onks noin kiva? Hienosti otettu. Hyvä. Onks sulla oma luu? Hip, onko hieno luu? Noin. Kyllä sitä eläimillekin pitää joulu saada. Että toinen vetää ihan innoissa. Onko siellä toinen hiiva? Täällä olisi toinenkin. No. Kun se ei kiinnosta. Sitä pitäisi niin juu, kun se ei ole hajuruokaa. Ei. Tiitu sai oikein kaksi pakettia. No, mitähän luulet, onko meille muille? On. Mitä Semmi luulee, onko mulle? Ei. Ai jaa. Mä luulen, että mä saan hiiliä, mutta tää meidän nuorempi saa vaikka mitä, niin siinä, niin ei mitään. Me varmaan jatketaan, mutta näytän mä vielä. Meidän kuusen jalka menee remonttiin, on maali halkeillut vuodessa tuolla kaapin päällä. Siellä se on, ei kromi enää kiillä, siellä on paljon paketteja ja isoa pakettia. Ai sä avasit sen tosi hyvää. Ota sieltä pois. Hyvä, hyvä. Mikä se on? Mikä ihme siellä on? Mikä? Voi voi, eikö äiti auta? Häntä heilu. Mikä siellä on? Onpa hieno. Onks se noin kiva lelu? Äiti vähän auttaa. Noin. Äiti vähän auttaa pientä hiipputiipua. Siinä. Tässä. Se on hyvä, kun pitää tökkiä aina kuonolla. Onpa kiva, kun se on jännästi siinä. Niin. Sielläkin oli tommonen vielä. Saatko siihen nameeseen kirkkaaseen? Joo. Taiti tohon saamaan. Joo. No, oho. Se olikin tommonen. Vähän päheen näköinen tämmönen diskopallo. Mikä sulla hiipuu? Onko noi kivaa? Voi raasu. Kyllä eläimellekin voi olla, sen näkee, että se nauttii. Tiitu sai ekat siitä. Niin, vedäks sen on luuta vai sitä? Luuta. Joo. Ei muuta. Me lopetetaan tähän. Ruvetaan omia paketteja, pitäkää itsestäni ja toistani huolta. Moikka moi!